Nämä sorsat on muuttolintuja. Ja ne tässä varmaan suunnittelee muuttoa pikkuhiljaa, että osa linnuistahan on jo lähtenyt muuttaa pois, mutta nämä lähtee sitten vähän myöhemmin. Ja muuten on järvellä hiljasta, että siellä ei kovin paljon ole. Ja nämä sorsat, mitkä on, niin niitä on noin 20 tässä kohtaa. Mutta tässä kuvassa ei näy kuin ihan muutama. Ja sitten mehän ei huomaa tässä vaiheessa sitä ruskosua haukkaa, mikä liitelee täällä tällä alueella. Ja ehkä tässä vaiheessa, kun ne kokoontuu yhteen, niin saattavat olla, että ne huomaavat ja ehkä se äänikin kuuluu sitten, ruskosua haukan ääni, kun se ääntelee välillä. Ne pysyy niin kuin yhtenä parvena, koska tämä ruskosua haukan ruokavalioon kuuluu myös tämmöisiä vesilintuja ja sitten pieniä nisäkkäitä ja pikkulintuja. Tämä on ilta-auringossa vähän ennen auringonlaskua ja ihanteellinen kuvata juuri, kun aurinko paistaa ja täysin tämmöinen selkeä ilma, niin saa hyvin kuvattua aika kauaksikin ja tulee sillain selvä kuva. Niin nyt ne on niin kuin jähmettynyt paikalle ja ne seuraa tilannetta että, ja koittaa olla hyvin paikallansa, ettei niin kuin olisi liikettä. Ne on havainneet sen ruskosuohaukan, joka liitelee ja seurailee sitä. Sorsa on semmoinen puolisukeltaja, että kun se sukeltaakin pohjaan päin ja ruokaa hakee, niin sillä nousee perä pystyyn, eikä se pääse niin kuin sinne pohjaan päin. Saattaa olla, että hätätapauksessa se pääsisi karkuun jonkun matkaa sinne pohjaan räpylöiden avulla, mutta tämä ruskosuohaukkakin on hyvin nopea. Nopea ottaa sitten saalista niin kuin tästä veden pinnalta. Tässä ne kokoontuu yhteen isoon parveen. Parvessa on isompi voima ja näytetään sitä voimaa ja näyttää isommalta ja on se puolustuskyky.